Katos Päive, no mitäpä laitetaan? Eikös me ollaan aikaisemminkin tavattu ja silläkin kertaa olit paha. Katsotaanpa mistä kaikesta tulee sakko tällä kertaa. Pistähän puoltain, poika. Kyllähän se minä noista veristämistä silmistä ja paskatehosta arvasin, että tästä tulee minulle onnenpäivä. Olkaa hyvä, tervetuloa uudestaan.
sinun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkoon. Ei muuta kuin käy puottamassa voi jokaisen laatikon mainoksen, niin sillähän se siitä sitten. Miltäs kuulostais?